mieli on terässä kuin nuoruusvuosien. Vesilässä treenaten nää taidot opitaan. Ja masterkisat tulen vielä voittamaan. On masterlaskija, on masterlaskija. Takana on pitkä putki huippavuosia. On masterlaskija, on masterlaskija. En oo mikään suomislalomies, mä oon masterlaskija. Koliste tykkäsin vain ennen rypätä, mut sittemmin mä keksin K-kapin järkätä. Ei lannista mua etumatka maajoukueen, mä härkäpäänä kuron sen vielä umpeen. On masterlaskija, on masterlaskija, takana. Aikaan 36-25 ja sarjassa kärkeä. Toinen ja kolmantena Heikki Tirinen ero kärkeä 7-40. Kun radalle startaa vastaskin Anjan Kyvon ja lähden tämän seuraan Timo Kulmala numero 76. Anders Nykoon maaliin aikaan 36.29, yhteensä aika 1.11, yhdessä kukka eroa kärkeen 0.06. Radalla vastiin Timo Kulmala. Lähdöstä Oulu Ski-tiimi Jari Sarko. Anders Nykoon maaliin aikaan. Timo radalla jäi sarja ja lähdössä tämä viitos Eurooppaa sisään ja numero 69 lähdössä. Kärki Kulmala, YK, Mukka, Jörgur, Tirinen. Maalia lähestyy ja sarja. Kello pysähtyy yhteisaika 1.09.93 ja toisessa. Ero kärkeen 0,59 sekuntia ja kärjessä jatkaa sinua Kulmala. Nyt radalla ensimmäisen kierroksen kolmanneksi toisen nopein miesvaihden Ilmasoidon Pasi Säästöä. Ja lähdössä teki Paavo Petteri Paavo numero 63. Yhteisaika 1.08.33 ja sarjansa kärkeen. Toisena Timo Kulmala vasti ero kärkeen 1,01 sekuntia. Kolmantena Jari Sarja, kärkkerokärkän 1,6 sekuntia. Radalla Puslaalun Petteri Paavola lähestyy maalia ja lähtöpaikkaa Puslaalun Paavo Yrkkä. Paavon kilpailuun numero on 7,8. Petteri Paavola maalin aikaan 34. Toisena Pasi Säästö vasti Pasi Kiitoseura, erokärkeen 0,54 sekuntia. Radalla Puslaalun Paavo Yrkkä. Ja lähdössä. Tuossa Aalomin kilpa Kuokkainen numero 78. Numero 78 Paavo Hyrkkö. Lähdettiin vaalia.
Kello pysähtyy aika 5. Jasarjassa on ensimmäisessä. Toisena Petteri Paavola, ero kärkeen 0,24 sekuntia. Ja radalla Kimmo Kuokkanen ja lähdössä Grand Guadalcon Atte Martikainen. Jaha, siellä säästetään sukseja. Ja myös Martikainen esimerkiksi 19 peliä ja lähdössä Kari Kittonen. Ja Matti Martikaisen aika 30. Toisena Kimmo Kuokkanen eroa kärkeen 0,13 sekuntia. Täällä on lähtenyt Turun slalomin Kari Nismanin numero 59. Ja lähdössä Pojon Sportin Marko Rautakoulu. Sehr schön. Gut. Kari Nismasen aika 3.14. Toisena Atte Martikainen eroa kärkeen 0,07 sekuntia. Kolmantena Kimmo Puokkonen 0,2 sekuntia. Radalla sitten Sportin Marko Rautakoura ja lähdössä 71. Kimmo Puokkonen Meriteijon. Ja Pojon Sportin Marko Rautakoura maalin aika. Mä en näkyy tästä ruudulta tämän loput kaksi aina. Kärki siis Nismanen, Martikainen, Kuokkanen, Rautakoura, Hyrkkö, Paavo. Sääskilahti 7-2, 3-9 sarjaa. 10-4 YK. Radalla esimerkiksi kielestä kurjakropeen viesti. Timo Huominen erittäin valmiin. Lähdössä numero 6, Harri Kaitavuori. Maali 21 yhteensä aika 1-5-18 ja kärkeä. Toisena Kari Nismanen ero kärkeen on 24 sekuntia ja kolmantena Atte Martikainen kärkeen ero on 0,31 sekuntia. Tiukkas kapasia. Ruotsi pyytää kisaan Harri Kaitavuori radalla ja lähdössä Joski Ilkka Hiedonen. Harri Kaitavuori maaliin aikaa kolmisena Juho Huominen ero kärkeen 1,34 ja kolmantena Kari Nismanen ero kärkeen 1,58. Radalla Ilkka Hiedonen Timoski ensimmäisen kierroksen neljänneksi nopein laskija tässä sarjassa. Ja lähdössä Turun slalomi Tommi Lundberg numero 110. Ja Ilkka tulee kovaa. Kello pysähtyy aikaa 32.23 yhteisaika. Oletko sulla niin? Mä en muista. Kärjessä Harri Kaitavuori. Toisena Ilkka Hiedonen, kolmantena Juho Huominen. Radalla ensimmäisen kierroksen kolmannessa peliä. Salve Tommi Lundberg, numero 110. Ja radalle lähtee Niklas Sekelius. Kolme, 30, 78, yhteisaika 1,231 ja sarjassa on kärkeä. Eroa toisena olevaan Harri Kaitavuori, 1,53 sekuntia. Ja kolmantena olevaan Ilkka Hiedosen, 1,58. Radan toisen nopein mies. Niklas Sergelius ja lähdön Rakolan kompensa Lestinen. Ja Niklas Sergeliuksen aika 31.87. Yhteisaika 1.030. 0.75 sekuntia. Radalla Vesa Lestinen Rakolan kompensa. Ensimmäisen kierroksen nopein.
ja Vesa Leskinen maalin aikaan. 31.89. Yhteisaika 1.02.23. Ja toiseksi. Ero kärkeen 0.52. Epäviralliset tulokset. Matkallahan on siis vielä Pekka Viilumäki, joka ei saanut ensimmäisellä kierroksella aikaa. Mutta epäviralliset lopputulokset. Sarja 45-49. Voittaja Tomi Lundberg, Turuslaalo. 1.02.31. Toinen, Grankorappo Vesa Leskinen, 1.02.23. Ja maaliin saapui siis Pekka Viilumäki ajalla. Radalla lähtöstään Sebastian Jörgsen, numero 83. Ja Rinkit maaliin aikaan 15.29 ja sarjassa kärkeen. Radalla jo siis Sebastian Jörgsen ja lähdössä Perinteijon Alppiseura, Kimmo Herran. Maalia lähdössä 84 Sebastian Jörgsen ja lähdössä 83 Kimmo Herran. Sebastian aika 33.65, yhteisaika 1.07.80 ja sarjassa kärkeen. Radalla Kimmo Herranen ja lähdössä Risto Piitla ja Salo. Voisi olla hyvä. Hyvä aika.
Maalin saa numero heikki. Aika 2:30, Sami Tyrväinen. Sarjamiehet 30-34 ja maalia lähestyy Aleksi Kiviniemi. Lähdössä Ivoskin Janne Martta. Radalla ensimmäinen kierros, nopein Janne Martta. Ivoski, Jannen aika 29. Ja kovaa tulee Janne nyt. Leikataan pohja-aikaa, joka on 29.14. Yhteisaika 58.17 ja kärki ja epäpilkku 41. Radalla sarja miehet 25.29. Simo Välikanta slalom seurasta. Ja lähdössä Himoskin Joonas Akala, numero 99. Ja Joonas lähti maalia. Kello pysähtyy aikaan 33.84, yhteisaika 1.05. Välikangas slalom seurasta, yhteisaika 1.43.28. Ja sarja vaihtuu radalla Robert Haapanen slalom seura, numero 101. Ja lähdetään. Sarja 16.19. Edustaja Raguanaporta Valtteri Heinilä. Ja maaliin saapuu Robert Haapanen taalonseura. Yhteisökö 1.07.24 kärki. Ja nyt menossa siis Rankulaiskon välinen kilpailu. Kolme viimoista kilpailijaa tässä sarjassa on tällaista seurasta. Ja eroa nopeammin ja hitaana välillä on vain 0.26 sekuntia. Radalla nyt numerosta 2 Valtteri Heinilä ja lähdössä Matias Kelta. Valtteri Heinilän aikolla 3.26 ja kärki. Radalla siis Matias Keltavo ja Matias oli Valtteria vain 18 radassa nopeampia. Ja lähdössä odottaa Matias Lesteton, joka oli 26 osaa Valtteria nopeampia. Yhteisaika 1.27 ja sarjassa kärki radalla sarja 16.19 nopeimmin Axel Westerton. Ja Axelin aika 71.75 pitää kärkisijansa ero. Toisena olevaan Matias Helkavoon 200 osaa. Ja Valtterikin
Ei Valtterin ero kärkeen vain 0,6 sekuntia. Eli hyvä virallisuus. On masterlaskija, en oo mikään Suomen slalomies, mä oon masterlaskija.